Se on tuo avoimuus aika vahva mantsi siellä. Ja sitten kun mennään asioissa eteenpäin, että ei ne jää tosiaankaan asiaa pyörimään johonkin pöytälaatikkoon. Mä olen Elmenin Teemu ja materiaalin käsittelykoneen kuljettaja Raumalla ja ollut vuodesta 2013 maaliskuusta, kun Mantsinen tuli tänne, niin tässä pyörinyt ja puuta käsitellyt. Minun nimi on Penttisen Pekka ja olen Mantsisella niin koulutuspäällikkönä. Ja tätä ennen toimin Mantsisella huoltoinsinöörinä, että vuoden vaihteessa 2019 sitten siirryn enemmän tähän koulutuspuolelle. Ja nyt on ollut Mantsisella 6 vuotta. Kysyttiin, että kiinnostaako lähteä Brasiliaan ja no, siitä lähdettiin ja siitä se sitten eteni, että sen jälkeen on sitten kouluteltu konekuskeja. Ainoa koneiden kanssa touhuttu, että mä olen tälläkin tontilla ollut ensimmäisen kerran 15-vuotiaan pyöräkoneet ajamassa jo. Et koko pieni ikä on tullut koneita ajettu ja sitten myöskin kiertän ympäri maailmaa edellisten työnantajien toimesta. Alalle olen tullut kuorma-autopiiristä, että tuossa toimin Joensuussa kuorma-autokorjaamolla niin jälkimarkkinointipäällikkönä ja kuorma-autokorjaamossa ollut oikeastaan niin kuin tämän alkuajan kaiken aikaa, että sitten sen jälkeen siirtynyt tähän Mantsisen puolelle. Viimeisimpiä työkeikkoja oli tuolla Uruguayssa. Oltiin siellä meidän paikallisen huoltopäällikön kanssa ja minä olin yhtenä ja sitten meitä oli vielä täältä Raumalta oli sitten yksi kuljettaja opastamassa sitten näitä paikallisia operaattoreita. Ja reissa tässä tulee kyllä matkapäiviä vuodessa ehkä noin 100 voi olla kuumimmilla, että se pikkusen vaihtuu näihin projektien pituudenkin mukaan, että itse en ole suoranaisesti semmoista niin kuin matkapäiväkirjaa pitänyt monessakaan maassa on tullut käytty, mutta Euroopan maat on koluttu aika tarkkaan ja nyt on tuo latinalainen Amerikka tullut, siellä on sen verran voimakkaasti konekauppa käynyt, että siellä on useamman kerran tullut käytyä. Koen kyllä olevani aika hienossa työpaikassa tällä hetkellä, että saa olla isojen vehkeiden kanssa tekemisissä ja kyllä niin kuin on tosiaankin olla aika lähellä sitä, mitä on ehkä joskus ajatellut, että vois tehdä, että tässä on kuitenkin työtehtävät on monipuolisia ja on vaihtuvuutta työpäivissä, että ei tule sitten pitkästystä missään kohtaa.